Kelaa nyt. Mun ajattais kaikki säätöä aloitettais alusta. Sä voit kelaa ihan keskenäs. Meidän välillä ei oo enää yhtään mitään. Et sä nyt vois antaa sille vielä yhden mahdollisuuden? Mikä puhemies susta oikein tullu? Mä oon Larinkaa. Piste. Ja sun on ihan turha tulla raapimaan mun hotellihuoneen oven taakse DVD-teskaa. Joo, en oo tulossa. Tiedätkö, mä tiedän joku paremman näköisen muija, joka on täys psykopaatti. Tuskin se tarkoitti, mitä sanoo. Ihan sama. Mä ainakin tarkoitin joka sanaa. Oot sä nyt tyytyväinen? Mähän yritin vaan auttaa. Ei kuule tarvii. No. Mä luulin, että sä Faija tai Katariina. Tulitsä haukkuun mua lisää? En mä haluu riidellä sunkikkaan. Mut mä haluun tietää, miksi sä kerroit Jannelle. Mä en kertonut mun suunnitelmasta saada Janni mustasukkaseksi kenellekään muulle kuin sulle. Koska mä luotin suhun. Joo, mä tiedän. Ois pitänyt pitää suuni kiinni. Mut en mä ois puuttunut koko asiaa, jos mä en ois tiennyt, että sä haluut Jannen takaisin. Teit sä sen muka vaan mun takia? No, en. Mut joka tapauksessa, Janne on sulle parempi kuin Lari. Sä oot väärässä. Lari on mua kohtaa huomaavainen ja kiva. Janne vaan otti, että pääsee korkkaan mut. Mut Lari on kaikkia muita kohta ihan sairaan ilkeä. Erityisesti mua. Mä pelkäsin, että se tuhoaa meidän ystävyyden. No oisit kertonut mulle, että se vaivaa sua noin paljon. No joo, ei ois pitänyt lähteä sooloilleen. Voisiks mä saada vielä tän kerran anteeksi? Saat. Jos lupat, ette enää yritä parittaa mua ja Janneen. Luuletko sä, että Seppo on lopettanut juomisen? Joo, en tiiä. Jos Helena jaksa usko siihen, niin kyllä mäkin. Aha, no me varmaan edetä. Moi. No, sait sä Anne mustasukkaseksi? No ainakin kiukkuseksi. Tein sillä selväksi, että mun jo se juttu ohi. Miksi sä mulle kerrot? Joo, mä tajun, että sä oot loukkaantunut. Aluksi mä halusin saada Janne mustasukkaseksi. Mut sit mä tutustuin suhun paremmin ja aloin välittää susta. Sä jaksoit kuunnella ja piristää mua silloin, kun mulla oli vaikeeta. Viimeistään se chattiurkoilu teki mulle selväksi, että Jannesta joku haittaa. Mä tykkään susta. Tykkään susta kanssa. Mut mulla olisi yksi pyyntö. No? Jos mä ajatan olla yhdessä, niin sun pitää hyväksyä mun kaverit. Myös Elias. Hei Janne! Mä käyt kletjut sun landefriendin. Onks ite virkat? Joo. Onks mun tosiaan ostettava samanlaiset farkut kuin muilla ennen kuin ne jättää mut rauhaa? Sä oot just sellainen kuin sä ite haluat olla. No, mua alkoi just oksettaa. Taas se alkaa. Moi. Parilaisasiaa. Hei, te ootte molemmat mulle tärkeitä, enkä mä haluun valita teidän väliltä. Jos mä merkkaan teille jotain, niin te sovitte teidän riidat nyt. Mä tuun kyllä kaikkien kanssa toimeen, jos mut vaan jätetään rauhaan. Käy mulle. Ja sori, jos mun läpätään vähän överiksi. Noni, eihän se ollut niin vaikeeta. Hei, mulla ei kiire lokeroa. Mä tuun kohta. Mä olisin puhunut mun uuden ystävän kanssa kahden kesken. Menkää vaan. Ok. Mä oon kattoo sun naamaas. Ihan vaan Iidan takia. Mä oon sitten Pekka oksettava hintti. Sit sä varmaan tiedät, mikä sä oot mulla. Sen kun kierrät mekkokaupojen muijankaan, mut katoit, et pilaa muija sen välein. Etköhän sä tee sen ihan ite. Mä oon tuttiin ompelupiiriin, mut säkin voit ottaa vähän etäisyyt silloin, kun me ollaan yhdessä. Sopii mulle. No totta
kai sopii. Katso, ettei tarvi muistuttaa sua.